Eli kyllä sun pitää ymmärtää se kokonaisuus. Sun pitää tietää, mitä teet missäkin järjestyksessä ja miksi ja mihin tämä vaikuttaa. Heikkelin Mikko, podcastissa tänään. Tänään keskusteltaisiin vähän tämmöistä aiheesta kuin KV-kortti, jonka sinä olet kehittänyt. Joo. Mikä se on? No KV-kortti on tämmöinen, se oikeastaan taustaa pikkasen kerron taaemmas, eli KV-kortti on lähtenyt siitä liikenteeseen, kun minä olen 2016 vuodesta asti työskentely enempi tai vähempi tänne osaavan työvoiman saatavuuden ongelmanratkaisussa. Ja siinä KV-kortin taustalla on se, että meillä on valtavasti tietoa, hyviä tahoja, jotka osaavat ja tietävät niitä, mitä pitäisi tehdä, jos ihminen tulee ulkomailta Suomeen töihin tai ihminen on Suomeen tullut jonkun muun syyn takia ja täällä aloittaa työn tekemisen. Mutta se ohjeistus on hirveän hajallaan. Siellä on yksi pieni yksikkö tai asia, joka kertoo jonkun oman juttunsa, mutta kukaan ei tavallaan kerro ja käy läpi, että hei, että mikä tämä asia on ja mitkä asiat pitäisi ottaa huomioon. On se koko prosessi vähän niin kuin? Joo, siis koko prosessi pitää olla hallussa, jotta sinä tiedät, että mitä tehdään oikeassa ajassa oikeita asioita. Mutta se haaste on siinä, että tosiaan tieto on, mutta tieto on tosi pieninä palasina eri. Siis tämä kansainvälistyminen on kuitenkin lisääntynyt hyvin paljon täällä Suomen maallakin. Enenevissä määrin tulee työntekijöitä ulkomailta. Onko ymmärtänyt oikein? Joo, kyllä. Ja siis meille tulee tällä hetkellä nettomaahanmuuttoa noin 40 000 henkilöä vuositasolla. Se on nyt ollut. Se on aika paljon. Joo, se on merkityksellinen määrä. Ja ehkä siinä sitten taustalla voi sanoa, että se suurin ongelma on, että meillä puhutaan kaikista asioista niin kuin yhtenä nimikkeenä, eikä eroteta sitten esimerkiksi, että joku tulee töihin tänne ja joku tulee opiskelemaan ja joku tulee sitten tämmöisellä niin sanotulla pakolaistatuksella ja joku tulee perheyhdistämisen kautta, niin nämä kaikki limpataan keskustelussa samaan kasaan ja sitten ei tavallaan niin kuin nähdä sitä kokonaisuutta, mutta paljon meille tulee ja paljon meillä on jo kansainvälisiä toimijoita, että kyllä voi sanoa, että tämä koskettaa aivan kaikkea ja jatkossa tulevaisuudessa, niin ei me, jos me katsotaan 5 vuoden päähän, 10 vuoden päähän tai tämänkin hetken työelämää, niin me oikeastaan voidaan olla tilanteessa, jossa meillä ei jollakin tavalla joko asiakkaana tai työkavereina tai sitten muulla tavalla tuu tämmöiset kansainväliset ihmiset sinne. Miltä se näyttää tai miten tämä kehityskaari on mennyt tavallaan tässä niin kuin historiasta ja miltä tulevaisuus näyttää kansainvälisten rekrytointien näkökulmasta? No kyllähän jos mennään ihan kauemman aikaa taaksepäin, milloin meidän niin kuin maahantuloon liittyvät lait alun perin rakennettiin, niin kyllähän ne rakennettiin ajatuksella, että kukaan ei koskaan tule Suomeen. Eli tämä on se ihan perimmäinen lähtökohta silloin 70-luvun jälkeen ja sitten oikeastaan vasta 90-luvullahan meillä Suomi on avautunut niin, että meillä oli pitkään, että alle 5% väestöstä oli jostakin muualta tulleita. Ja nyt kun meillä väestö ikääntyy, niin kuin tiedetään, meillä on iso tämmöinen keskittymä näihin asutuskeskuksiin, suurimpiin kaupunkeihin, alueisiin. Meillä on alueita, joissa esimerkiksi vaikka Parikkala on laskettu, että siellä 50% vähenee henkilökunta, niin kuin kunnan asukkaat tässä. Niin se tarkoittaa, että jotta me pysytään elinvoimaisena, niin meillä on väistämättä tapahduttava jonkunnäköistä sitten tämmöistä niin kuin ihmisten tulemista niiden eläköityvien ja poisnukkuneiden tilalle. Ja kansainvälinen rekrytointi on, ja kansainvälisyys ja kansainväliset ihmiset on oikeastaan ainut, mikä esimerkiksi meillä vaikka Pohjois-Karjalassa niin lisää meidän väkiluku. Ei sitä tule mistään. Syntyvyys ei tule nousemaan. Mitä ongelmaa siinä ratkaistaan, tai mikä se ongelma on, mihin tarvitaan sitä maahantuloa tai lisätyövoimaa? No ongelma on oikeastaan se, että se on aika lailla tietyillä toimialoilla ja sitten se, että se on eri alueilla.
Eli meillä on tämmöistä niin sekä nyt tällä hetkellä, kun me kuvataan tätä, niin työttömyysluvuthan on kaikkien aikojen huipussa ja me ollaan Euroopan pahimmassa työttömyystilanteessa, mutta samaan aikaan meillä on esimerkiksi varhaiskasvatuksen opettajista on huutava pula. Pelkästään PK-seudulla tarvittaisiin noin 6 000 uutta varhaiskasvatuksen opettajaa. Ja sitten kun meillä ikäluokat on pienenneet, eli meillä on syntyvyys siinä 1800-luvun määrissä ja tasossa, niin siellä ei vaan ole. Siis vaikka hoitopuolella kaikki Pohjois-Karjalan nuoret valittisi jollakin tavalla terveydenhoitoon liittyvän ammatin itselle tulevaisuudessa, niin sekään ei riitä siihen, mitä meillä on pelkästään niin omassa maakunnassa tarvetta. Eli meillä on samaan aikaan sekä ihmisiä, jotka ovat ilman työtä ja haluaisivat löytää työpaikkoja, ja sitten meillä on kuitenkin samaan aikaan myös tarve saada ulkopuolelta osaavaa henkilökuntaa. Ja tämä on se ristiriita, mikä siellä niin julkisuudessakin monesti sanotaan, että hei, että miksi me tarvittaisiin työperäistä maahanmuuttoa tai miksi me tarvitaan Suomeen ihmisiä, ja kun ei siis ymmärretä tai ei käydä sitä käsittelyä läpi, että okei, me tarvitaan ei pelkästään ihmisiä, vaan tarvitaan tietylle toimialoille ja tiettyyn tehtäviin ja tietynlaisia henkilöitä, jotta meidän tämä yhteiskunta ja maailma vaan tulee pyörimään. Haetaanko tai saapuuko Suomeen enemmän niin kuin valmiiksi kouluttautuneita lääkäreitä ja terveydenhoitajia, opettajia, vai painottuuko se enemmän se koulutus tänne Suomen maahan, Suomen koulujärjestelmän kautta työelämään? No Suomen koulujärjestelmän kautta meillähän on siis ollut aikaisemmin esimerkiksi ammatillinen koulutus ja lukiokoulutus ilman mitään kustannuksia kansainvälisille henkilöille. Ja siellä on taas se haaste siinä, että nyt kun se muuttuu 1.8. sitten maksulliseksi, niin se tulee romahduttamaan todella isosti nämä meille opiskelemaan tulevat ammatillisen ja lukiokoulutuksen puolella olevien henkilöiden määrä. Ja kyllähän meillä perinteisesti se suurin massa on tullut tämmöisen suorittavan työn tehtäviin. Sitten totta kai on jotakin ICT-alan osaajia, mutta esimerkiksi vaikka lääkärin luvan saaminen Suomessa Valviran prosessin läpikäyminen ja kielitaidon osoittaminen ja kaikki muut, niin se on hyvin helposti jopa 5 vuoden projekti täällä Suomessa, jotta sä saat sitten esimerkiksi erikoistuneena lääkärinä toimia täällä Suomessa, niin totta kai henkilöllä, joka on vaikka lääkäri, niin sillä on aika paljon eri maita ja vaihtoehtoja, mihin hän voi niin mennä suorittamaan ja tekemään sitä työtään, niin siihen välttämättä Suomi ei aina ole kaikista helpoin paikka. Mutta eniten tulee porukkaa tuolta sitten näihin suorittavan työn tehtäviin. Kyllä. No miten tämä KV-kortti, minkä sinä olet nyt kehittänyt, minkä ongelma se ratkaisee? No se keskeinen se, minkä KV-kortti ratkaisee, niin on se, että meillä pitäisi olla selkeä ymmärrys siitä asiasta, mistä puhutaan. Eli KV-kortti antaa vähän niin kuin vakuuden ja todistuksen sinulle siitä, että sinä tiedät, että mitä sinun pitäisi tehdä, miten pitäisi toimia ja mitkä asiat vaikuttaa siinä prosessissa. Eli KV-kortti on vähän samantyylinen kuin ensiapukortti tai työturvallisuuskortti. Se kertoo, että älä laita sormia sirkkeliin, se sattuu, siinä tulee sulle pysyviä ongelmia, tai sitten se opettaa sulle, että jos esimerkiksi näet henkilön, joka on tajuttomana, että miten sun pitäisi toimia. Eli tämmöinen vähän niin kuin kansalaisuus ja tämmöinen perusymmärrys aiheesta, niin KV-kortti antaa sinulle perusymmärryksen siitä, mitä sinun pitäisi tehdä oikein ja missä järjestyksessä ja millä tavalla, mitä minun pitäisi ymmärtää, tietää, osata, kun minä teen kansainvälisten ihmisten kanssa töitä. Joo, eli siinä on niin kuin se prosessi, mikä pitää käydä. Siellä on jotakin sudenkuoppia, mihin ei kannata astua. Joo, siellä on aika paljon, eli siellä on itse asiassa liki 80 eri vaihetta, mitkä on niin tunnistettu siinä esimerkiksi vaikka kansainvälisen rekrytoinnin prosessissa. Totta kai jos me rekrytoidaan vaikka esimerkiksi tänne opiskelemaan tullut henkilö, niin silloin se prosessi on hyvin erilainen. Eli KV-kortti antaa sinulle perusvalmiudet ja ymmärryksen siitä, että mikä on se kansainvälinen rekrytointi. Eli ihan jo siitä terminologiasta, niistä asioista, miten eri taustalta tulleet henkilöt ovat tänne Suomeen tulleet, mitä erikoisuuksia heidän osalta pitää ymmärtää ja ottaa huomioon. Ja se, että
KV-kortin oikeastaan se paras anti on se, että se on käytännönläheinen, se kertoo sulle juuri ne asiat, mitkä sinun pitää tietää. Ja jos sinä haluat lähteä sitten syvemmälle sitä viemään sitä osaamista, niin sitten on eri mahdollisuudet ja työkalut, jotka sieltä ovat sitten tulossa, mutta antaa todistetun osaamisen, todistetun tämmöisen vähän niin kuin vakuutuksen siitä, että hei, nämä asiat meillä on kunnossa, koska me tiedetään. Maahanmuuttoa kuitenkin on ollut aktiivisesti jo 90-luvulta asti, niin kuin sanoin. Miksi tämmöistä ei ole aikaisemmin tehty? Se on erittäin hyvä kysymys. Minä olen tiennyt tästä 96 vuodesta asti ja minä nyt mietin 50-vuotiaana miehenä, että miksi minun pitää edelleen olla näitä asioita vähän niin kuin ratkomassa ja kehittämässä ja tekemässä täällä. Mutta ehkä se on ollut semmoinen, että sitä on siis on ollut semmoinen, että joku muu, kuka muu, mikä. Joku toinen tekee, tämä on jonkun toisen vastuulla. Ja samaan aikaan, kun monet maat on tehnyt tämmöisen aktiivisen suunnitelman tai politiikan tai jonkunnäköisen niin kuin ison kuvan siitä, että minkälaisia henkilöitä, miten Suomeen tullaan ja miten Suomessa työskennellään ja tehdään. Se on suunnitelmallista, se on mietitty, vaikka Kanada hyvänä esimerkkinä, niin meillä tällaisia ei ole. Se on enemmän jätetty siihen, että se on yksilön vastuulla ja sitten sen yrityksen vastuulla, eli se yrittäjä on siellä aika lailla haastavassa tilanteessa, että kun hän miettii, että mistä löytyy tekijöitä ja sitten miten minä tämän henkilön kanssa lähden viemään tätä prosessia ylipäätänsä eteenpäin. Ja sitten sen jälkeen se miettii, että kun se on sieltä sitten toteutumassa, että no mitä tässä pitikään tehdä viranomaisten ja muiden kanssa. Ja sitten kun hän joskus pääsee työpaikalle, niin siellä miettii työnjohto ja työkaverit, että mitä hittoa meidän pitäisi nyt tässä tehdä. Eli meillä on siinä kansainvälisen rekrytoinnin tai kansainvälisen ihmisen palkkaamiseen ja siihen maahanmuuttoon ja meille tulleeseen kaveriin liittyy valtavasti tämmöisiä kysymysmerkkejä ja nyt niihin on helppo vastaus, eli tuut ja haet itsellesi KV-korttipätevyyden ja sitä kautta saat ne perusasiat haltuun ja silloin sulla on varmempi ja pystyt tietämään, että hei, että en ainakaan tee näitä pahimpia sudenkuoppia ja virheitä ja tiedän, että miten tämä prosessi toimii ja on se tunne, että hei, tämä menee nyt oikein ja oikealla suunnalla ja no kyllähän siinä se yksi esimerkiksi suuri syy, minkä takia yritykset eivät ehkä välttämättä lähde palkkaamaan tai te arastelee palkata esimerkiksi muualta tullutta tai ne miettii, että no onko siellä kieliongelmia ja minkälaisia haasteita tässä henkilön niin palkkaamisessa on, niin se on ehkä se juuri yksi syy, minkä takia sitten nämä henkilöt eivät integroidu tänne yhteiskuntaan. Eli se on juuri niin kuin sanoit, eli äärimmäisen tärkeää, että ihmisellä on tekemistä, ihmisellä on työ, ihmisellä on se elämä, se on se arki ja se on osa sitä suomalaista yhteiskuntaa. Ja sen jälkeen sitten sieltä vähenee hirveästi kaiken näköiset tämmöiset niin kuin haasteet ja ongelmat. Jos me mietitään esimerkiksi Aasian suunnasta, puhuttiin aikoinaan semmoista kuin venepakolaisesta, eli meille tuli tuolta Kaakkois-Aasiasta tuli paljon henkilöitä, niin en tiedä, oletko koskaan kuullut tai oletko huomannut, tai onko joku ystäväsi puhunut, että heidän tulostaan olisi ollut jotain ongelmia tai muuta. En kyllä muista. Ei. Eli he integroituvat hyvin, koska heille oli se selkeästi se työ ja he hyvin sujahtivat tähän suomalaiseen. Ja suomalainen yhteiskuntahan toimii esimerkiksi vaikka Ukrainan pakolaisten osalta, niin mehän lähdettiin siellä tosi vahvasti, koettiin tämmöistä niin kuin myötätuntoa tilanteesta ja sitten yritykset lähtivät tarjoamaan matalalla kynnyksellä töitä. Ja sitten taas sieltä vastavuorosti ei tämmöisiä niin kuin kotoutumisen haasteita ole niinkään kuulunut. Eli kyllä se työ on todella merkityksellinen osa. Ja nyt sen KV-kortin osalta, kun me saadaan se tilanne, että me pystytään tarjoamaan selkeällä koulutuskonseptilla, koulutuspaketilla sen sinulle tarvittavat informaatiot ja sen reaaliaikaisen käytännön osaamisen sinne. Ei niinkään sitä yleistä teoriahumppaa, mikä siellä on niin kuin taustalla, vaan se, että mitä tehdä, missä vaiheessa, miksi tämä asia on sellainen esimerkiksi, joka koskettaa tätä meidän työntekijää ja minkälaisia asioita, mihin minä varaudun. Miten näet, maailmassa on
joku reilu 200 valtiota. Miten se jakautuu Suomeen, työperäinen maahanmuutto vaikka? Ja onko joitakin tiettyjä kulttuureja, mitkä vaatii enemmän tätä panostusta tai enemmän kouluttautumista, tai tavallaan on niin kuin kauempana vaikka suomalaista kulttuuri-identiteetistä, että se integroituminen ottaa enemmän aikaa? Totta kai näitä on tämmöisiä eroavaisuuksia paljon. Siis pääsääntöisesti meillähän Suomessa on 4 tämmöistä keskeistä kumppanuusmaata, jotka on meidän niin kuin yhteiskunnan tasolla valittukin. Eli siellä on Filippiinit, ehkä semmoinen vähän perinteisempi, mistä on tullut paljon hoitajia ja terveydenhoitoalalle tekijöitä ja samoin metalli- ja rakennusteollisuuteen ja monen muuhunkin toimiin. Sitten meillä on Vietnam siellä maana. Sitten siellä löytyy Intia. Intia on jo ICT-puolelta ja monesta muusta toimialasta hyvin tuttu. Sieltä löytyy paljon tekijöitä ja sitten Brasilia. Ja näistä ehkä varmaan Vietnam ja Brasilia on semmoisia vähän, että sieltä ei oikeasti tosiasiallisesti hirveän paljon vielä ihmisiä ole tänne tullut. Mutta kyllä se aika pitkälle se meille tulevat henkilöt ovat tämmöistä niin kuin matalamman palkkatason maista tai alueista ja sieltä sitten semmoista tavallaan yleisluontoista tai yleistä semmoista selitystä, mistä Suomeen tullaan, niin kyllä se Kaakkois-Aasia on varmaan se selkein. Ja sieltä itse asiassa taas sitten aika monesti, koska heillä on tämmöinen toisia ihmisiä kunnioittava se peruslähestymistapa asioihin, niin se on aika hyvä lähtökohta siis sekä terveydenhoitoalalle ja sitten se, että on totuttu tekemään töitä ja tehdään työt niin sanotusti isommin valittelematta, niin sen tyylinen mentaliteetti sopii hyvin tänne Suomeen. Mutta se on niin iso, oikeastaan niin laaja kokonaisuus, että siihen pitäisi melkein muutama podcasti vetää lisää, jos lähdettäisiin sitä käymään läpi. Tämä onkin hyvä seuraava aihe, tämä Suomen kilpailukyky. Että minkälaisena Suomi näyttäytyy tuolla työmarkkinatorilla kansainvälisessä vertailussa? Onko Suomi houkutteleva maa muuttaa töiden perässä? Suomi on tällä hetkellä vielä houkutteleva maa, eli kyllä meillä on niin hyvä mahdollisuus saada näitä osaavia henkilöitä tänne Suomeen, ja kyllähän meillä Suomessa on sitten myös paljon sellaisia henkilöitä, jotka ovat tulleet vaikka opiskelemaan tai jonkun muun syyn takia tänne, jolle sitten se työ olisi se hyvä keino, pystyttäisiin pitämään niitä jo Suomessa olevia henkilöitä täällä, ja kyllä meillä tietenkin Suomen maakuva on heikentynyt nyt viimeaikaisten muutoksien ja asioiden kanssa ja ehkä suurimpana huolenaiheena itse henkilökohtaisesti kannan tässä siitä, että jos siellä tämä opiskelijoiden maksullisuus tulee ja kun se tulee 1.8. alkaen, niin se tulee romahuttamaan sen niin kuin ammatillisen koulutuksen osaajien puolen, eli se vaan entisestään lisää sitä, että meidän pitäisi jollakin tavalla niitä ongelmia lähteä ratkomaan, mihin sitten tämä niin sanotusti kortti ja koulutus on se oikea työväline. Mikä tämä KV-kortti on ja kenelle se on tarkoitettu? KV-kortti on tarkoitettu henkilöille, jotka työskentelevät tai ovat tekemisissä jollakin tavalla kansainvälisten ihmisten kanssa. Se ei siis ota kantaa siihen, että oletko tullut työperäisen maahanmuuton kautta vai oletko tullut opiskelemaan. Eli siihen, että miten tämmöinen kansainvälinen ihminen on tullut Suomeen, siihen se ei ota kantaa. Mutta siellä teet jotakin heidän kanssa, oot niin tekemisissä, niin silloin siellä tarvit KV-kortin. Ja KV-kortti on nimenomaan semmoinen työkalu kautta koulutusvalmennus, joka antaa riittävän perustiedon osaamisen siihen, että ymmärrät ne prosessit, mitä kautta nämä ihmiset tulee, ymmärrät sen kansainvälisen työntekijöiden tavallaan niin sen viitekehyksen, ymmärrät eettisyyden. Eettisyys on äärimmäisen tärkeä asia, että tehdään oikeita asioita oikein ja ei olla tuolla sitten marjaoikeudenkäyntien ja muiden kanssa tekemisissä. Sitten osataan prosessit, se byrokratia, se mikä liittyy siihen ulkomaalaisen Suomeen tulemiseen. Niin siellä on yllättävän paljon tämmöisiä niin erilaisia byrokraattisia asioita. Ja sitten sulla on siitä osaamisestasi todiste, eli silloin olet suorittanut KV-kortin, jonka jälkeen sinä saat sen
osaamisen todistettua ja kerrottua, että hei, että minulla on nämä kaikki perusvalmiudet nyt niin sanotusti hallussa, tämän päälle mie voi lähteä rakentamaan tätä, niin se on se oikeastaan se KV-kortti ja kenelle se on tarkoitettu, niin kaikille henkilöille, jotka jollakin tavalla, esimerkiksi vaikka työn johdossa oleva henkilö, niin sultahan se ihminen tulee kysymään niitä käytännön asioita. Siihen on hankala vastata sitten, kun se kysyy, että hei, että miten nyt kun mien löyväkkään palkkanauhaa täältä OP-verkkopankista ja sitten se katsot, että no eipä se olekaan täällä ja se tiedät, että no sillä ei ole vielä vahvaa tunnistautumista ja sillä on niin kuin puolikkaat pankkipalvelut käytössä ja mietit, että no miksi se sulla ei näy, kun se mulla näkyy. Niin sulla on tähän vastaus, siis tämmöisen niin kuin käytännön haasteisiin, käytännön asioihin. Tai sitten jos sä olet esimerkiksi vaikka kunnan vuokrataloyhtiössä töissä, niin se, että se ymmärrät, se osaat asettua, kun sä tiedät, että kun tämä henkilö tulee tänne hakemaan sitä asuntoa, niin missä tilanteessa se on. Esimerkiksi vaikka asumisessa, niin voi olla, että kysyt, että no tarvit kotivakuutuksen, mutta Suomessa ei yksikään vakuutusyhtiö myönnä ulkomaalaisella tämmöisellä niin kuin henkilötunnuksella kotivakuutusta. No sulla pitää olla ensiksi kotimainen henkilöturvatunnus ennen kuin saat kotivakuutuksen. Niin. Mutta henkilöturvatunnusta et saa, jos sulla ei ole osoitetta. aika paradoksi. Kyllä, niin tämmöisiä on todella paljon tuolla näitä asioita ja sitten jos teet heidän kanssaan töitä, ja sinä et ymmärrä, että missä se toinen ihminen on, niin siihen saatat tehdä vääriä asioita tai antaa vääriä vihjeitä tai et tiedä yhtään, että mitä minun pitäisi tälle henkilölle kertoa tässä tilanteessa. Niin siihen tämä KV-kortti esimerkiksi antaa selkeän vastauksen käytännön asiat ja jutut. Näetkö, että tämä KV-kortti, niin kuin mainitsit aikaisemmin tuossa, että vähän niin kuin on ensiapukortti tai anniskelukortti, hygieniapassi, että tulisi niin kuin semmoiseksi pakolliseksi osaksi? No minun mielestä se pitäisi olla. Siis tämä on erinomainen muun muassa, jos sä oot vaikka opiskelija tai sä oot menossa työelämään, koska sä tulet tekemään koko työurasi sitten töissä ihmisten kanssa, jotka on eri kansallisuuksista ja eri puolilta, niin sulla pitäisi olla tämmöiset perusvalmiudet. Ihan samalla tavalla kuin koulu tai mikä tahansa muu antaa perusvalmiudet siihen ammatin tekemiseen, niin kyllä tämä pitäisi olla siellä vähän niin kuin jokaisella kansalaisvelvollisuutena, että tietää, ymmärtää sen asian, koska se hälventää myös sitten niitä epävarmuuksia ja estää sitten esimerkiksi vaikka sitä tai tämmöisiä, niin kuin, että ei tule näitä eettisiä ongelmatilanteita. Siitä ehkä yksi hyvä esimerkki voisi olla tämmöinen tilanne, että sulla on ihminen, joka tulee vaikka sinulle töihin ja se tulee jostakin toisesta maasta. Ja sitten se sanoo, että hei, että hänellä on tässä verkosto, niin hän löysi sieltä kautta asunnon. No siihen mietit, että no älyttömän hyvä homma, että yksi pois murheista omasta mielestä ja sitten itse asiassa kaikista hankalin tilanne on se, että jos sinä et tiedä mitä kautta ja minkälaisen verkoston kautta hän on sen asunnon hankkinut, niin se voi altistaa esimerkiksi tämmöiselle hyväksikäyttötapaukselle, koska se voi olla maanmiesten kautta hankittu ja siellä voi olla aivan erilaiset nämä lähtökohdat. Kyllä. Niin tämmöiset on niitä käytännön asioita, mitkä siellä tulee. Eli saatat ajatella, että jes, tämähän nyt on hyvä asia ja tähän meni minun kannalta helposti, mutta sitten tosiasiallisesti siellä onkin taustalla rakentunut ongelma, kyllä, joka sitten ehkä räjähtää jossain vaiheessa ja sitten sitä käydä läpi. Eli KV-kortti ehkäisee tämän kaltaiset asiat, koska sä tiedät ne asiat, niin sä osaat niihin valmistautua ja sitten sieltä pystyy saamaan sen vähän niin kuin nukkuu yönsä paremmin. No oikeastaan sanotaan sun pitää ymmärtää se kokonaisprosessi, koska periaatteessa jos sä lähdet jo siitä työlupavaiheesta, teet joitakin virheitä tai et hallitse, että minkälaista dokumentaatiota ja miten se pitää tehdä, niin sulle tulee 6 kuukauden odottamisen jälkeen tämmöinen
ei-myönteinen työlupapäätös ja sitten siihen mietit siinä vaiheessa, että no oho, tässä meni jonkun verran aikaa ja rahaa ja ei mitään tapahtunutkaan, esimerkiksi vaikka kansainvälisen rekrytoinnin osalta. Eli kyllä sun pitää ymmärtää se kokonaisuus. Sun pitää tietää, mitä teet missäkin järjestyksessä ja miksi ja mihin tämä vaikuttaa. Eli tavallaan ei voida sanoa, tai siinä vaiheessa, jos meillä tulee joku ongelma tai haaste, niin todennäköisesti se olisi voitu välttää jo paljon aikaisemmin, ja se virhe on tehty siis esimerkiksi vaikka 4 kuukautta aikaisemmin. Mutta se vaan konkretisoituu siellä sulla sitten loppupäässä. Et siihen tämä KV-kortti niin vastaa, että välttää just noin tuommoiset sudenkuopat. Välttää sudenkuopat, välttää karikot, tiedät mitä teet, ja sitten kun tiedät mitä teet, niin on paljon todennäköisempää, että sitten myös siihen lähdet niin siihen prosessiin ja sitten ne asiat menee oikein. Ja tämä on itse asiassa valtavan yleistä, valtava yleistä on liian vahva termi, mutta on hyvin yleistä, että meillä tulee tämmöisiä tilanteita, että meillä voi olla vaikka alihankintaketjuja. Nyt meillä ruvetaan tekemään jäänmurtajia ja sitten nuo telakat on olleet hyvänä esimerkkinä, niin nyt siellä valtiovaltakin vähän niin kuin kysyy, että pitäisi lyhyempi tehdä siitä niin sanotusti alihankkijaketjusta, jotta se olisi läpinäkyvämpää, jotta tiedetään, että kaikki verot maksetaan oikein, kaikki asiat menee oikein, siellä ei olisi tämmöisiä niin kuin toimintoja. Ja aika helposti tapahtuu sellainen tilanne, että jos siinä vaikka esimerkiksi alihankintaketjussa, niin kaikki toimijat eivät tiedä, niin sitten se, että kuka siellä vastaa lopullisesti siitä kokonaisuudesta, niin hänen pitäisi siitä saada niin kuin varmuus ja tieto. Ja sitten yksi semmoinen hyvä esimerkki on se, että vaaditaan tämmöisiä niin kuin sertifikaatteja, pätevyyksiä. Halutaan, että kaikki, jotka meidän alihankintaketjussa ovat, kaikki, jotka meillä tekevät tämän asian töissä, niin heillä on se perusymmärrys ja tieto, että ei tehdä mitään väärin tietäen tai tiedostamatta. Mikä olisi nyt se viesti, minkä haluaisit sanoa työnantajille ja maahan tuleville? Mistä tämä KV-kortti ylipäätään löytyy? Miten tähän pääsee käsiksi? KV-kortti meillä toteutetaan Keuda koulutuskuntayhtymän tytäryhtiön, eli Keuda koulutuspalveluiden verkkoympäristössä. He on meidän yhteistyökumppani siitä. Löytyy myös kvkortti.fi-sivustolta, josta voit ilmoittautua siihen koulutuksiin. Ja meillä on aika laajasti erilaisia markkinointia ja mainontaa tuolla sosiaalisessa mediassa ja eri paikoissa, eli sieltä rohkeasti ilmoittautua. Koulutus on 3 tunnin mittainen verkkokoulutus. Se on helppo hankkia, helppo osallistua, eli koulutus tapahtuu ammattikouluttajan, osaavan kouluttajan verkon yli tapahtuvana niin kuin live-koulutuksena, ja sieltä sitten nykyaikaisessa koulutusympäristössä käydään nämä kaikki 6 moduulia läpi siellä, eli koulutus koostuu 6 keskeisestä moduulista, ja niiden jälkeen on myös sitten testi, ja jos läpäiset testin, niin sitten saat tämän KV-kortin todistuksena siitä, että sulla on nämä asiat hallussa ja kunnossa. Jääkö ne johonkin arkistoon tuonne pilvipalveluihin vai saako siitä fyysisen kortin? Siitä saa ihan fyysisen kortin ja sitten sä voit myös esimerkiksi linkkariin laittaa tämmöisen, ei vihreätä palleroa, mutta sitten tämmöisen niin kuin merkinnän, että olet suorittanut tuota KV-kortin, tai se kannattaakin tuoda esille, koska jos esimerkiksi tänä päivänä asiantuntija, henkilö, joka hakee töitä, tarvitsee työpaikan tai haluaa korostaa sitä omaa osaamistaan esimerkiksi tällä puolella, niin tämähän on loistava tapa osoittaa sitä aktiivisuutta ja niille työnantajille, että hei, että minulla on todistettua osaamista tällä alalla ja tällä aiheella. Kyllä. Todella hyvä. Kiitoksia Mikko tästä podcastista ja seuraavaksi meillä onkin sitten työnantaja edustaja vierailemassa. Joo, kiitoksia. Kiitos.